Hyvää huomenta kaikille. Joo, tänään on uusi päivä. Vappu, hyvää vappua vaan kaikille. Joo, tänään. Nyt aloitetaan päivä. Tällaisille. Coca-Cola. Hyvä tuo törkkiä. Tämä on autettu päivä. Joo. Kaunis ilma. Tänne pitäviin nuo Mondeon toiset renkkat tonne yhteen varaston. Ja jos korjallis vähän Mondeota taas kerran. Kyllä. Vasta heräsin. Nukun ihan hyvin. Ei onneksi ole krapulla. Mut. Mä toivotan kaikille oikein hyvää vappua ja palataan taas sorvi ääreen, kun pystyt. Morjens!